for them. Utti lähti hakemaan tuonne noita takatiloa paikkoja meille. Katsotaan meneekö oikeaan paikkaan. Tosi kova sarja. Ei riittänyt meikän lihakset 15 parhaan joukkueen. MM-kisa ja taso on sen mukainen, että katsotaan nyt mikä tuo loppusijoitus tulee olemaan. Semmoiset. Oman kunto on kyllä ihan tyytyväinen, että se
se osuu kyllä kohdalla ja värit ja öljyt ja ynnä muut. Että ei ole nyt tota muuta kuin muiden lihasmassasta kiinnittää homma, että pitäisi saa itselle lisää. Joo. Tähän nyt tää kisapaikalta lopetellaan. Joo.
Sieltä tulee kyyti, lähdetään takaisin hotellille. Alkukisat on nyt nähty ja kovaa meno. Kauppa ja ruoan ostoa, että ei auta muuta. Nälissään on turha enää kituutta, että kisat on paketissa ja aika muille asioille. Kauppareissu heitetty ja katsotaan mitä tarttu mukaan. Sieltä. Tässä on joku kahvikakku paikallinen. Jäätelöä. Se lähtee varmaan nyt aika välittömästi, kun ei täällä pakastinta. Leipää, kinkkua, juustoa, sulatijuustoa, viinirypää leipä, pastillia, mitähän näissä on, appelsiinisherry. Eli kirsikka. Sitten on joku tämmönen rahkaherkku juttu. Minisalaamia. Sitten ostin näitä juomapuolia ja nestemäistä. Jukurttia ja mehua ja kokista ja tää on ihan maito. Sitten tää on vaniljajuomaa. Jääkahvia. Sitä otetaan. Sitten oli Jim Beam pullo, oli jossain alennuksessa. Kympin kipailla, niin semmonen lähti messiin. Tää varmaan menee Suomeen asti. Mutta semmoset ostokset.